Minä luin nettilehdestä otsikon, jonka mukaan jalkojen puuttuminen voi olla oire vakavasta sairaudesta. No, joo vain. Jos heräisin aamulla ja jalat puuttuisivat, epäilisin ilman muuta vakavaa sairautta, kuten spitaalia. Sitten luin otsikon tarkemmin ja siinä puhuttiinkin jalkojen puutumisesta. Mm, en sitten viitsinyt lukia itse juttua, kun se oli kuihtunut mielenkiintoisesta tavanomaiseksi. Olevi Vantaalta.